Pölyjen poisto lähellä. Kyllä vaan. Joko jännittää? No ei vielä, mutta eiköhän se tästä vielä korjaa. Ei vielä. Se väistelee. Ei sillä juurikaan hirveesti tärisytä. No niin, tää rupee meillä karavaani olleen lähtövalmiina. Lähdetään kohti GT-osat rallia Keuruuta. No niin, nyt on tankkaustauko pidetty tässä petäjävedellä. Ei tarvi sitten ainakaan sen takia keskeyttää, että polttoaine loppuisi kesken. Koska sehän tos nolointa, mitä voisi tyyliin tapahtua. Muitakin autoja rupeaa olemaan. Siinä on tommonen E36 BMW tankilla kanssa. Ja nyt rupeaa matka meillä jatkumaan kohti Keuruuta. Sitä ruvetaan pikkuhiljaa saapumaan kohteeseen. Kello rupeaa olemaan 20:09. Ajetaan nyt tänne traileriparkkiin katsomaan, että mikä meisinki ja purkaa auto. Siinä tuommoinen Evo Lanceri. Missä ne paikat on? Missä ne paikat on? Mä oon käymä se romu. No, jokainen on paikat. Turvalaitteen tarkistus. Hansi tiiviä työ. Tarrat kiinni vaan. No. Tää siellä byrokraatit ihailee. Onpa hienosti laajaa. Se vaan se. Hyvä rippaa. Otinko väärältä puolta? Ei ihan oikeeta puolta oti. Se oli vaan niinku ylös alasi.
etenee. Hyvä. Vieläkään oikein niinku pelota, mutta semmonen pikkuinen jännän katto on kyllä housissa. No ihan varmasti. Hyvä se siitä. Hyvä. Moro. Moro. 2, 1. Thank you.
meni? Joo. Eli Orbiskin hajonnut tuon tien varten. No voi hittää. Tai Maari oli kuoli. Tuo veti meidän ohi tuo sali. Mekin heti. Joku keulaa apu kaikki suorassa. Hakku tuli varret. Tuki varret ja panssari onko kiinni. Tukevat ne. Niin. Kyllä kuulemme. Oh. Ei toi pahan näköinen oo.